tässä yli 100. Huomio pitkä, helppo oikein plus. Heti lyhyt, helppo vasen minut, kapea aukeen. 140. Pitkä, helppo oikein yli 4. Huomio vasen eri kapenee vähän sumppu, vähän hiekkaa. Heti pitkä oikein eri helppo. Ja nyt oikealle täys. Vasen täys 150. Huomio oikein nopea plus, helppo kapenee, kostee alku hiekkaa. Heti pitkä vasen nopee, kostee hiekkaa. Nyppy ja lyhyt, helppo oikein plus 3. Helppo oikein yli, jatkuu nyppy oikealle ja lyhyt helppo vasemmin aukee 120. Lyhyt helppo oikein plus yli aukee 6. Kuovasen plus kostee varo sisään kapee silta. 4. Pitkä oikein nopee plus varo 3. Lyhyt helppo oikein ja vasen täys. Nyppy oikealle täys 100. Oikee täys 8, tuppa huomio, helppo oikee plus, heti vasen eri. Ja lyhyt tuo oikee plus 10, vasen nopee, vähän hiekkaa, aukee heti 4. Helppo oikee vasen kapenee ja aukee 4. Nyppy lyhyt helppo vasen plus 5, oikee nopee plus helppo. Ja lyhyt vasen eri plus kapee 7. Vasen eri aukee yli 10, oikee nopee 5, siltä aukee. Oikein 2, vaseeri kostee, jatkuu vasen täys 4. Helppo vasen plus ja oikein täys 130. Oikein 10, oikein nopee helppo. 10, pitkä vasen nopee plus aukee heti. 4, lyhyt oikein vaseeri plus aukee 100, pitkä oikein nopee plus. 15, pitkä vasen nopee aukee, kostee vähän hiekkaa. Jatkuu pitkä vasen eri. Pikkunen oikea laita, helppo vasen minus 3, pitkä koo oikee risteen. Ja nyt 3, lyhyt oikee nopee plus kostee ja vasen nopee plus aukee. 2, piru pitkä oikee nopee. 2, hae vähän pitkä vasen nopee kostee. Ja pitkä oikee eri 10, huomio pirun pitkä vasen nopee aukee vähän hiekkaa.